Every champion culinary chef comes to a crossroads where the burger becomes a towering source of inspiration. All the way from Laguna Beach, California, it is a solitary journey for a boy from Coccola. He is known as the Sauce Maker. For Finland's first Top Chef, his greatness was achieved with the comforting guidance of Colonel Tekarukitte Kukashita Rinkaneme Katatata. Sons who are now fathers at a face-off that will go down in history books. Who will create the world's first Forsberger? Hyvää päivää kaikille. Hyvää huomenta kaikille. Minun nimeni on Sami Hedberg. Ja minun nimeni on Pirkka-Pekka Petelius. Tervetuloa tänne Sibelius-rantaan todistamaan jotain ainutlaatuista. Tänään ensimmäistä kertaa järjestettävä tapahtuma, joka pitää nimeä yllään FRS-BRG Burger Challenge. Missä meillä huippukokit ottavat mittaa toistaan? Nimittäin Akseli Herlevi ja Johannes Ylinen. Top Chef on Akseli ja Johannes Ylinen lyhyesti ihan kotikokki Puskista ollut muusikon renttu joskus aikaisemmin. Mutta tämä pääasia, mihin me tähdätään tällä kisalla, on uusi tuote, kyllä, joka on Forsburger. Forsburger. Lisäksi meillä tuolla paikan päällä, lähempänä kisatapahtumaa, on mies monien burgereiden takaa, Aku Hirviniemi. Otetaan yhteys Akuun tosta noin. Aku, kuuletko sinne? Aku, kuuluuko? Kuuluuko Aku? Kuuluuko Aku? Aku. Aku, Aku. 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 Pistä pois. Pistä pois. Kiitos Pirkka ja Sami. Kiva kuulla, että näytän tänään kauniilta. Kun teitä katsoo, voisin sanoa sama. Tervetuloa siis seuraamaan tätä legendaariseksi muodostunutta, ensimmäistä kertaa ikinä järjestettävää FRS-BRG Burger Challengea. Minä olen kenttätoimittajanne Aku Hirviniemi ja täällä paikan päällä ollaan vielä toistaiseksi, kunnes tuo naapurin baari aukeaa. Täällä kentällä tunnelma kuumenee, tunnelma on sähköistynyt, ilmassa on suuren urheilujuhlan tuntua ja hetken kuluttua kilpailu käynnistyy. Onnea teille molemmille. Kiitos. Kiitos. Kiitoksia Aku oikein paljon. Siellähän oli mielenkiintoinen meininki. Kyllä vedonlyöntisuhdehan on kilpailijoiden välillä aika tasan, mutta kyllä mulla vaakakuppi ja heppi kallistuu yhtä aikaa tuonne Akseli Herlevin puoleen. Herlevi. Herlevi. Mutta tässähän on vielä sellainen, että Johannes Ylisen voimana on tämä amatöörimäisyys. Hänellä on tunne. Hänellä on atakkia. Kyllä. Hänellä on myöskin erittäin syvä henkinen latautuminen. Johannes Ylinen on mies, jolla on vain voitettavaa. Kyllä. Ja me emme ole tässä yksin paikalla. Maistelijan raatiin koostuu monesta henkilöstä. Ensimmäinen heistä on Kasmir, kokki itsekin. Kyllä. Ja jonkun sortin muusikko myöskin. Mikko Leppilampi, tunnettu myöskin näyttelijälinjoilta. Joo. Muusikko, juontaja, monen paikan höylä. Joo. Mutta koitetaan pysyä nyt ammattilaisissa. Mikko on siis mukana tässä näin. Sitten seuraavana meillä on naiskauniutta mukana. Kyllä. Sara Chafak. Erittäin kaunis malli. Ja myöskin kaunis kulinaristi. Näin minulle on ainakin annettu kertoa hänestä. Ja sitä hän todellakin on ainakin kaunis. Kyllä. Erittäin kaunis. Ja jos päästään siitä katsomaan. No niin, nyt tää lähti. Rauhoitu. Rauhoitu. Tommi Väänänen. Paljon matkustellut ja kokenut myös. Nähnyt juopan naisen joskus. Markus Hanski, yllättävä 26-vuotias oululainen, lensi tänne pelkästään tämän tapahtuman takia. Eli lähti maanantaina liikkeelle keskiviikkona perillä. Ja sitten on vielä viimeisenä, mutta ei vähimpäisenä, kattilan pohjalla Timo Rantala Kokkolasta. Rantala tulee Pohjanmaalta, makujen ammattilainen. Ja meiltäpä haluttiin maistelijoita puolueettomia mukaan kilpailuun ja täten ilmoittautui. Mahtavaa saada pohjalaisia mukaan kilpailuun. Tähän väliin mainittakoon, että minun mielestäni painia pesäpallo on homojen homma. Täällä ollaan paikan päällä ja tunnelma on erittäin kuuma, koska kumpikin grilli on saatu päälle ja ainakin Akseli muovailee tuosta jauhelihasta näitä pihvejä. Sämpylöiden koostumus on hyvin erilainen.
molemmilla. Jos ihmettelette, miksi puhun hiljaa, niin en halua häiritä tätä pyhää harrasta tapahtumaa. Ja näetkö käden liikkeen, kun salaatti menee? Joo. Se menee sisälle, eikä jää siihen huulille. Se menee suoraan sisälle. Joo. Siihen ytimeen, mihin se kuuluu mennä. Joo. Ja tää on siinä mielessä Ylisellä, niin kuin, sehän on bravuurimerkki. On, hän hyvin vapautuneella ranteella heittelee. Kyllä. Ei vain reisille, vaan ihan kohteeseen mennään. No niin, tunnelma täällä kentällä. Kisa paikalla on entistäkin kuumempi, sähköistyneempi, kiivaampi. Nimittäin burgerit ovat molemmilla kisaajilla valmiina. Ja nyt sitten molemmat kilpailijat, olkaa hyvä, voitte toimittaa maistelijoille, kansainvälisestikin tunnustetulle Jurylle nämä teidän burgerin. Olkaa hyvät. Hieno huomata tässä ne erilaiset lähestymistavat. Kashmir niin sanotusti vaan tutkii hampurilaista. Eli hän on nyt pitänyt jo 4 minuuttia pelkkää hampurilaista käsissään. Hän ottaa siihen henkisen yliotteen ja tuntuman siihen. Hän antaa hampurilaisen tulla itseensä. Tämä ei ole mikä tahansa hampurilainen. Tämä on FRS-BRG, joka tulee häneen. Oletko valmis? Kyllä. Näyttää hän sanoa itselleen. Nyt lähtee. Kohti suunta. Ei vieläkään. Ei missään nimessä vieläkään. Hartitsee. Ahaa, hän laittaa sen takas pöydälle. Eikä vaan mieleen. Pöydälle. Siellä menee jo osa sitä, menee tuonne. Menikö se? Aha, ne on nyt Safakin rinnuksilla. Joo. No mut tämähän ei haittaa ketään. Mutta sehän heitti se. No. Saanko hän tuohon lähemmin kuvaa? Mälli kuin mälli, mutta... Jaa. Tissit. No niin, että sitten Mikon tyyli. Katsotaan Mikkoa. Mikolla on tommonen kansanmiehen tyyli. Näkee, että ei olla ensimmäistä kertaa hampparin kimpussa. Ei olla. Ei joo, olla. Rennosti. Isolla haukulla mennään, isolla haukulla. Kyllä. Rintarottingilla. Aiku noin, menee sinne. Minkälaisia? Tänä rappari, se nykäs tuon helvetin letkun kurkkussa ja nyt köhii siellä. Se on sille ihan oikein. Tää on ihan ok. Kuolema tulee. Eihän tuo miehen syömisessä ole tolkun häi. Ei tästä paljon tarvitse tekemään. Aku, oletko siinä paikalla? Näyttääkö siltä, että on tolkku lähtemässä? Puhuitteko tolkusta? Tolkku. Tolkusta puhuit. Onko tolkku vielä tallella vai? Kuulinko oikein, tolkku vai mulkku? Mikä on tallella? Tolkku. Tulkki. Ai siellä on tulkki. Siellä on Jane tulkki. Okei. Kyllä täällä tolkku. Joo, sanopa vielä, että vähän pätkii täällä. Mulkku on tallella kyllä. Mikä on tallella? Mistä puhutte? Kokkolan pojasta. Mutta tolkusta vai mulkusta? Jonkinlainen tolkku on ilmeisesti... Hän näkee jo itsensä ulkomailla. Hänellä on tulkku, mulkku ja tulkki mukana. Kaikki on. No niin. Mutta kuitenkin aika toivotonta menoa, että tuskin saamme oikeaa palautetta häneltä. Tilanne on nyt selvillä. Tilanne on äärimmäisen jännittävä. Voittaja on selvillä. Tuomariston puheenjohtaja Kashmir ojentaistuu kirjekuoren. Kirjekuoreen ei ilmeisesti tuotannon budjetissa ollut varaa, joten sain käteeni paperilapun ja täällä lukee voittajan nimi. Voittaja on! Ja näin, nyt se on selkeetä. Mm. Se on siinä. Hyvät naiset ja herrat, voittaja on. Sanoppa sinä sen. Akseli Herlevi. Mitä sä luulisit, mitä mahdollisuuksia tämä hänelle maailmanlaajuisesti ja globaalisti avaa, Sami Hedberg? Ei mitään. Kyllä, vankilan ovet. Ja näihin nimenomaisiin voittotunnelmiin FRS Berger Burger Challenge. FRS BRG Burger Challenge. Challenge Burger FRS BRG. Challenge Burger FRS BRG. Forsburger FRS BRG Burger Challenge. Forsburger BRSG Burger Challenge, Sami Hedberg. Forsburger FRS BRG Burger Challenge, Forsberg Burger Challenge. Lopeta! Mulla on nussitukka. Onks tää mennyt ihan hukkaan? Vittu, mä annan kaiken mitä irti lähtee.